Hyvää huomenta, Assembly. Se on torstaipäivä, ovet on auki, ihmiset laittaa koneita pystyyn. Meininki on vielä vähän semmonen, että laitetaan tavaroja pystyyn, mutta kyllä täällä rupeaa olemaan jo pikkuhiljaa kaikkea happeningkin. Siellä tänään meillä on ohjelmassa, niin ensinnäkin seminaarilavalla pyörii melkein koko ajan seminaareja. Tänään on paljon aiheena virtuaalitodellisuutta ja jatkettua todellisuutta. Sitten meillä on striimikorneri rupeaa pyöriä jossain vaiheessa. Siellä on pelaajia striimaamassa, kannattaa käydä kurkkaamassa. Me laitetaan linkki tuohon kuvaukseen tuonne aikatauluun, niin sieltä löytyy myös sitten linkit näihin striimeihin, että nehän on sitten striimaajien omilla kanavilla. Sitten meillä on tänään aikataulussa, niin löytyy myös noi eSports ja SM-kilpailut. Sieltä löytyy StarCraft 2 kello 16, Hearthstone kello 19 ja Counter-Strike kello 22. Avajaisseremonia on 15.30 päälavalla ja silloin alkaa Assemblyt virallisesti. Tervetuloa Assemblylle ja pidetään hyvät partit.